päivää, Etelä-Pohjanmaan miehet! Hyvää päivää, Etelä-Helsinki! Katse eteen! Hai! Hihnasta! Jalalle! Lepo! Niin kuin niin monta kertaa ennenkin. Suomen miehen on taas kerran pakko tarttua aseihin. Vanha perivihollinen ryssä yrittää meidän maahan ängetä. Me ei sotaa tahdota. Me tahdomme rauhaa. Mutta sitä eivät antaneet meille toiset. Stalin ja Otto Ville Kuusinen, jonka me jo vuonna 18 ajoimme tästä maasta pois. Suomen armeija on jo näinä päivinä näyttänyt, nottei tänne ole ilomarssilla tulemista. Ja tänään, Suomen itsenäisyyspäivänä, tullut meidän vuoropojat. Tuumaakaan ei jäänetä tappelematta! Kolminkertainen eläköön huuto. Isänmaalle, Suomen armeijalle ja ylipäällikkö Mannerheimille. Eläköön!